The doctor. Lääkäri. I have a little fever. Minulla on vähän kuumetta. I have a slight headache. Minulla on lievä päänsärky. My stomach hurts. Vatsaani sattuu. I have a cold. Minulla on flunssa. I have a cough. Minulla on yskä. My back hurts. Selkääni sattuu. My tooth hurts. Hampaaseeni sattuu. A wound in my hand. Haava kädessäni. Medicine. Lääke. What is the best medicine for cough? Mikä on paras lääke yskään? I've had a cough for 3 days now. Minulla on ollut yskää nyt 3 päivää. I have fever since yesterday. Minulla on kuumetta eilisestä lähtien. How long has the fever been? Kauanko kuumetta on ollut? Say your name. Sano nimesi. Tell me your age. Kerro minulle ikäsi. Do you have medicine here? Onko sinulla lääkkeitä täällä? Hei hei,